Leaf Arena on kyllä niin monipuolinen areena, että täällä pystyy pelaamaan salibändiä ja pystyy tekemään punttia ja löytyy vielä lapsillekin oma maailma tuolta. Kyllä tää on niin monipuolinen sali, että tää pystyy tekemään ihan mitä vaan. Kesällä tietysti nostetaan aika paljon punttia ja sitten välillä päästään vähän pelaamaan salibändiäkin tai meille se on kyllä sählyä, että päästään kunnon säheltä. Kyllä, pelaajat on areenassa tykännyt erittäin paljon, koska tää on just niin monipuolinen, että tää pystyy niinku tekemään ihan mitä vaan. Et ei tarvitse hyppiä paikasta toiseen, että täältä löytyy niinku kaikki. Et kyllä näitä paikkoja on hyvin harvassa. Et joskus muistan tuo maailmalla olleena, että Floridassa oli yksi vähän vastaava, mutta ei ihan näin hyvä kuitenkaan. No, tää on meille erittäin monipuolinen paikka harjoitella. Että täältä löytyy oikeastaan kaikki, mitä tämmöiseen oheisharjoitteluun tarvittaa. Että on hyvät pelikentät, on hyvät punttisalit, spinning-pyörät ja jumppasalit, missä pystyy kaikkea muutakin sitten tekemään, niin erittäin monipuolinen. No, tämä on hyvä tila meille ja varsinkin kesäaikaan pystytään aika rauhassa täällä harjoittelemaan. Ja tietenkin kaikki muukin oheistoiminta löytyy tässä, että löytyy niin kuin tässä näkyy, lapset pääsee leikkimään ja voi käydä itse tuolla salilla. Ja sitten löytyy nuo kokous- ja saunatilat myös, että paljon pidetty valmennuksen kanssa palaveria täällä ja siinä suhteessa, niin tämä on meille hyvä asia.